lämmin heinäkuinen päivä ja tänään on taas My Day keskikentällä. Tästä päivästä on tulossa erinomainen päivä, sillä tänään meillä on meidän toinen stand-up ja sitten meillä on vielä Englantiin vastaan Norja-pelit puolen yön aikaan. Eilen Espanjan peli oli meidän myyntiennätys ja mä oletan, että tänään Englannin peli tulee kans vetään ihan törkeästi porukkaa. Nyt mä oon ajamassa Tukulle, hakee vähän tavaraa, koska eilen loppui jotkut juomat, niin nähdään Tukussa. Vaikka mulla on kuukausi nyt pyöritetty tätä tapahtumaa, niin jotenkin se silti yllättää aina, että kun tulee hyvä keli, hyvä ilta, että paljon sitä juomaa oikein menee. Jotenkin ne omat oletukset on aina vähän pienemmät kuin sitten se todellisuus, kuinka janosia suomalaiset on. Et tänäänkin on lauantai-päivä, illalla hyvä peli, niin voisi olettaa, että tänään on janosta porukkaa liikkeellä. Joku ottanut vähän hittiä. Eka työvuoro yhdessä. Tavarat viety keskikentälle ja nyt tänään päästään ensimmäistä kertaa Aman kanssa pitää yhteinen työvuoro. Me saatiin meidän lapsi hoitoon ja Jani on siellä jo pistämässä paikkoja kuntoon meidän toista stand-up-esitystä varten. Vroom vroom, nyt on auto keskusta-alueen ulkopuolella ja vedetään loppumatka sitten vielä potkulaudoilla. Täyttyy pikkuhiljaa. Kaching, porukka ostaa extemporoi ovelta. Onks paljon ostanut ovelta? Yli 10. Yli 10? Joku 10 varmaan. Aika hyvä. Tollekin tulee hyvä stand-up show tolle ajalle Niin tulee, se voi kuunnella siinä meidän mukana. Moi, mä sieltä ananasta. Hyvä. Ja sit ottaako oikein? Tehdään nyt silleen, että mä palvelen vielä pari asiakasta tossa ja sitten mä käyn suihkussa ja vaihdan ykköset päälle, niin kohta näette, että mitkä ne mun ykköset on. Oot seurannut Kantarelli-bisnestä? Okei, no täällä jos sota tulee, me on etulinjassa. Perkele ei oo semmoista jatkojohtoa. Yrittänyt käydä jumppailemaan, mentiin näkyisi tästä tai muuta. Ja minun suosikkipaikkoja käydä jumppaamassa on uimahallien kuntosalit. Ehdottomasti. Mulla on aikaa uimahallien kuntosalit. Minun lisäksi pelkästään eläkeläisiä. Tiedättekö miten voimaannuttava kokemus? Mennä kuntosalille ja tajuta, että me pystyisin hakkaamaan. Nyt saapui johtotähti tänne. Koska se johtava uros ennen minulta on ollut semmonen 30 päihdekuntoutuja, joka pääsee kyykkyyn. Joo, nyt kun me tuli sinne, hän kantaa meidät taivaaseen. Nyt on hypäkkää kyykkyyn. Koska se pitää vissiin itsensä konniksi. Tässä pitää tykkää. Onko kaikki hyvin? Täällä on juotavaa. Joo, Kantarelle opettajat, Espoo. Mistä se muuten on? Se on niin espoolaisen viba. Itä-Helsingistä! Ootko? Mistä päin? Joo, nyt on kyllä kova meininki ja nyt esiintyy Tomi Hausta. Tää on tosiaan Naurumania show, missä esiintyy just tämä nykyinen esiintyjä Tomi Haustola ja Aalto Raitala. Ja sitten täytyy sanoa kiitos tätä lavaa, koska kun tässä mä olisin esiintynyt, niin ei ole. Ja hyvä, kun joku kysyisi, että käytkö Tomi salilla, mä käyn salilla, mä en treenaa jalkoja. Koska ette te näe mun jalkoja, miksi sä mä treenaan asia, mitä te ette näe, tiedättekö? Mun tavoite on, että mun olkapäättä peittää mun päähän, se on mun tavoite. Mutta hei, kiitos kun tulitte ja nähdään, hyvää iltaa, moikka!
Me käytiin Aman kanssa syömässä, me oltiin puoli tuntia poissa. Ja ei näin. Näin mä otan lähteä kotiin. Stand-up on loppunut. Me ollaan nyt järjestetty teltta meidän illan peliä varten ja meidän toimitusjohtaja lähtee kohta kotiin. Nukkumaan. Aamulla alkaa aikaisin aamu. Päällystö lähtee kotiin lepäämään, mutta muurhaiset jää tänne painaa töitä. Ihan perussetti. Ja firman arvojen mukaisesti. Firman yksi parhaista työntekijöistä on tässä. Tää on painanut tänään kyllä kovaa duunia. Siis kattokaa. Ja taas saadaan jäitä. Janoisilla Taas saadaan asiakkailla. jäitä muki täyteen. Ja tää laitetaan jääkaappiin, että jäitä on siellä jemmassa. Kuka laittaa vettä sinne? Älä ota kuvaa, kun tää on huono. Hei, älä ota mitään, ei mitään markkinointikuvaa kannattaa. Miksi? No sen takia, kun tää on niin helvetin huonoa touhua, että on pitkät jonot ja sitten ne ihmiset pääsee sisään. Älä semmoista. Se oli kato mainostajien takia, koska mainostajien haluaa. Arvasin, että tuossa on joku tämmönen tyhmä juttu. Joo, eka kerta, niin anna meille ensi kertaa. Joo, ei mitään. Ei mitään. No Jani, onko se niin, että ihmisillä ei ole enää janoa? Jääkaapit on melkein tyhjät jo. No siis kun mä veikkaan, että niillä on jano, mutta kun meidän jääkaapit on tyhjät, niin vaikka niillä olisi jano, niin kylmää juomaa ei vaan enää saa tänään. Kaikki kylmät juomat on juotu. No niin, nyt aletaan pikkuhiljaa sulkea ja tässä näkee after-meiningit. Me jäädään vielä keräilee pulloja hetkeksi ja sit sen jälkeen me lähdetään Janinkaan himaan tai... Ai vittu. Mä en tiedä, ehkä Jani jää vielä täyttää noita jääkaappia. Kalle, eikö työt maistu? Eikö Pitää työt maistu? Sä vlogata. vaan kuvailet, sä vaan Hei, Jani, vlogailet Jani, täällä. tää on tärkein työ. Ei se oo työtä. Tää on tärkein työ, Jani. No joo. No niin, nyt on siivottu. Lokki tuli moikkaan vielä ja... Jani, tykkääksä säkin lähteä töistä aina sillä lailla, että kun me ollaan yövuorossa, niin me lähdetään kun aurinko paistaa. Ja... Juu, aamuyöstä lähdetään. Siis aamuyöhön asti painetaan aina duunia työmaillakin. Saadaan kohteet valmiiksi, ettei ne vaan myöhästy. Just näin. Mut joo, me mennään nyt nukkuun, niin kiitti kaikille katsojille ja nähdään taas seuraavassa videossa.